Pavnille, saatana. Tervetuloa videoon. Ja tänään minä pelaan. Joo, tänään mä pelaan haluuks jompikumpi kertoa itsestänne jotain, et ketä te ootte ja missä me pelataan. Ja nyt No, minä oon Kuus, minä oon serverin Ovneri. By the way. Joo, me pelataan Suomi-maalla. Joo. Hyvä Joo. servu. On. Haluaisin Miten nähdä tää tänne video videoon oikeesti katsomat pitää alkaa? nyt. Moi, joo, hei. Ja mitä mun nyt oikeesti pitää puhua? Esittele tätä servua. Joo, tässä on puupalikka, minkä mä vain laitan maahan. Täällä on Pavni. Tässä on joku. Se. Joku. Tässä YouTube-kanavan nimi on. Pitäis me kirjoita vaan YouTubeen hetse. Ei se löydy. Tai no en mä tiedä. No mikä nimi sulla? En mä osaa käyttää YouTubea. Se kun 0,2. 8 timanttia. Laita heads. Mitä? Kun 0,8 Tässä on tämmönen talo niinku. Oota turpa kiinni. Oota, mennään tuonne. Mä löysin tämmösen paikan, missä on niinku kaikkea. Ei niitä saa ottaa. Mä Mä en sitä ottamassakaan. Mä vaan katon mitä täällä on. Ei täällä oo mitään ihmeellistä. Jotain tylsää. Ja nyt ootte nähnyt ne arkut sitten. Ja tulkaa tänne pelaa siis. Täällä on jonkun randomajan talo ja sit täällä on jonkun randomajan farmi ja sit täällä on jonkun randomajan Peruna, talo. kuuntele. Niin. Pavnille. Pavnille. Ajan sinne, joo, kovaa vauhtia. Tossa on Pystyt siellä rikkoa täällä tavaroita. Pystyt siellä rikkoa täällä tavaroita. Voinko? En. Miten se pystytään vaan niitä sestejä? Ai niin. Kannattaisi suojata. Täällä on jonnen kämppä. Täällä tämä on jonkun jonnen koti. Tämä ja hieno koti. Täällä on kotin alku. Täällä lavaa, vettä, obsidiania, puita, kissoja, koiria, lehmiä, lampaita. Onpas läpi YouTube-video. Tässä on jonkun jonnen kotitalo, joo, jee. Tässä on tämmönen koralliriutta suolakurkku. Tässä on niinku kaloja niinku, joo, siis et ole varmaan ikinä nähnyt kaloja, mut on kaloja siis. Mitä sinä oot? Mä oon Spavnilla ja lentelee ympäriinsä. Tässä on tämmönen mitä mä nyt sanoisin, metsä, joo, ehkä. Ja siinä se video nyt sit olikin, ja pitääks mun kuvaa vielä? Lopeta vaan.